Metsänomistajan paras kaveri on Metsälehti. Martin, I have here a plastic bottle. Mm-hmm. Here is a sign, every Finn knows, UPM, and here is a pile of peach. Mm-hmm. What is common to all of these? Explain us. Okay. Well, as you probably also know, UPM has decided to invest in a refinery in Germany in 2020, which will produce chemicals made from beech wood. Mm-hmm. So this is beech wood, species native to Germany. About 20% of the total tree population is beech. And we've developed a process that will turn the sugars of this beech wood into a chemical called monoethylene glycol, which is a part of polyethylene and polyester, mm-hmm. Which basically form these bottles as one of the end users. So that's the commonality. The sugars from the beech are part of that bottle. Can you produce all the Coca-Cola bottles used in Germany from that? No. No. No, it's not enough. And we need other materials also to produce a bottle out of it, right? But our material goes into multiple end users and is a sustainable alternative to fossil oil-based chemicals. And it will be used in high-value products to reach carbon emission targets, for instance, for brands like Coca-Cola, but also polyester producers, fashion brands, coolant producers. And when is the plant starting to produce that wonderful chemical? Yeah, the current plan is to have the plant technically ready by end of the 23 and ramp up production during 24. Mm. So. No, tämä on aika mielenkiintoinen sinänsä, että me ollaan lähinnä tuskailtu viime ajat sitä, että kun nyt paperi ei mene kaupaksi ja puulle ei ole mitään käyttöä, niin nyt nämä niin kuin välkyt UPM-läiset esittää, kuinka nyt sit huomattava osa tämmöisen muovipullon raaka-aineesta voidaan tuottaa pyökistä tehtaassa, joka rakennetaan tämän Saksan Loinaan, jolloin niin kuin päästään taas niin kuin korvaamaan pätkä öljypohjaisia raaka-aineita uusiutuvalla puulla. Ja tässä tapauksessa nyt niin kuin yleensä aina, kun suomalaiset firmat rakentaa tehtaita ulkomaille, niin me kitistä ja kiukutellaan, että miksi ne ei rakenna Suomeen, niin tässähän ei olisi ollut niin kuin mitään järkeä ajatellen, että tämä raaka-aine, mitä näihin pulloihin käytetään ja mitä tämä jalostamo tarvii, täytyy olla lehtipuut, mikä Suomessa tarkoittaisi koivua. Ja jokainen vähänkin asiaa seurannut tietää, että meillä on niin kuin sitäkään vähän koivua edes nykyisillä sellutehtailla, mitä me tarvitaan, saati, että me olisi rakennettu tai Suomeen olisi rakennettu mylly, joka nielee vielä 1,5 miljoonaa mottia lisää koivua, joten tämä joutaa tämän varsinkin erityisesti sitä varten, että täällä tämän se tukki ja pienemmän pyökin kysyntä on järkyttävän pientä, että lähinnä ne hakkaa sitä polttopuuksi.